Mä olen tehnyt pitkän päivätyön helluntaipappina. Palvelin 10 helluntaiseurakuntaa. Viimeisessä oli Kuopio ja sitten 5 Suomen puolella, 5 Ruotsin puolella. Ja hän elää keskellä voimakkaiden herätyksien. Ja kun eli tämmöisessä sisäringissä, että juostaan tämän toiminnan kanssa aika vahvasti, siinä ei sillä tavalla pääse näkemään kuin nyt, kun on ollut eläkemiehenä ja vapaana taiteilijana liikkua, minkä Jumala johtaa, niin nyt sieltä ulkoreunalta näkee paremmin, miten menee sisäreunalla. Ja se on tuonut paljon huolta sydämeen, kuinka tämä menee. Ja Jumala enkä alkanut puhumaan siitä, että osa uskovista menee helvettiin. He ovat armon väärinkäyttäjiä, eivät tee parannusta elämässä asioistaan mistään, vaan nojaavat vain armoon, ja se on armon väärinkäyttöä. He eivät edes tiedä, mitä armo on, he eivät tiedä, että meidän armoistuimemme on Jeesus. Ja Jeesus on meidän armomme. Ei ole 4 persoonaa, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Ja Kristus on meidän armo. Hän on lunastanut meidät synnin ja kuoleman laista ja päästänyt meidät Jumalan lapseuteen. Ja lapseudessa on terve merkki on se, että me olemme terveen iloisia ja huolettomia. Olemme huolien painamia tänä päivänä. Monilla elämän alueilla. Ja sielläkin me tarvitaan kohdata Jeesus uudelleen. Ja yksi osuus, jota mennään nyt läpi, tässä on monta, oikeastaan monta raamattotuntia pitäisi pitää tässä. Aika moni seurakunnin me perjantain aloitamme ja menemme aika monta läpi sunnuntaihin mennessä, jossa käsitellään sellaisia ydinkohtia, mistä siunaus alkaa. Mitkä on sellaisia ydinkohtia, jotka, jossa ihminen halvaannuttaa hengellisen elämänsä, eikä enää pääse sellaiseen vahvuuteen niin kuin ennen. Ja siitä huomenna katsellaan sitten 2 tunnin ajan, mennään läpi sitä aihetta, anna tilaa. Ja siinä sitten jälkimmäisessä tunnissa pysähdymme sitten enemmän tällaiseen meidän sydämeen siinä tilan antamisessa. Nyt kun tässä vietetään hetki Jumalan edessä ja sitten rukoillaan yhdessä ja kun rukouspalveluun käymme tuossa, niin mä toivon, että sä sydämessäsi osaat kertoa Jeesukselle asiat. Ja kun me rukoillaan sun puolestasi, niin me julistamme Jeesuksen nimessä tässä ja nyt vastausta sinulle. Ja sinä uskot rukouksen voimaa. Jäät odottamaan Jumalalta vastausta. Olen monesti tuolla kun on liikuttu, niin perään on tullut soittoa, jolla Jumala on parantanut siellä. Siellä kesken julistuksessa. Ja kun me ollaan pyhä kirja kuulija tavattu, niin Kristus on pyhänkin kautta meidän kanssa täällä. Se on ihan fakta. Jeesus on meidän kanssa. Täällä on näin monta ihmistä, jotka on monet kääntänyt elämänsä Jeesukselle, elää Jeesus-yhteyttä. Eikä Jeesus ole meitä tänne korpeen jättänyt. Maailma on korpi, käytetään semmoista sanaa maailmasta. Vaikka asuus Manhattanilla. Se on korpea. Joskus tuntuu, että tuolla erämaissa on viisaampia kuin nykyään täällä kaduilla, kun katselee ihmisiä. Olen tuolla istunut paljon tulilla. Lappi on meille vaimon kanssa rakas paikka ja siellä on paljon oltu vuosikymmenien varrella. Ja aina kun tulee pieni vapaa, niin me lähdetään erämaahan. Ennen mentiin nuorempana, mitä kauemmas päästiin, sitä mukavampi olo. Ihan erämaan keskelle. He istuttu siellä poromiesten kanssa tulilla. Ja järjestelmä on kumma paikka, että vaikka ne ei ole tällaisia etelän urbanisoituneita ihmisiä, ne on vaan tämmöisiä luontokansaa, nämä saamelaiset poropaimenet. Niin ne on älyttömän viisaita. Siinä kun vanhan Ullan kanssa istuttiin kerran siinä tulilla, niin hän pystyi sanomaan, että kun etelän mies tulee tänne, niin sillä ei ole mitään muuta kerrottavaa, kuinka pitkälle se on hiihtänyt. Ja sitten kun kysyy, mitä sä oot nähnyt, ei muuta kuin unissaan näkee larvaa silmään selvästi. Ja sanoo, että kun täältä käsin katselee tuonne etelään, niin kuin he sanovat, etelään, tulee semmoinen tunne, vakavat ajat edes. Ja kun tämmöinen
saamelaispaimen, joka on tuolla luonnon keskellä elänyt, ei oikein ole kanttia mennä heti sanomaan täällä nyt. Anna Ulla sanoa, että kun vakavat ajat on edessä. On jumalat hommeno. Ja sen takia en ole uskaltanut ihan kevyesti mennä ohi sitä. Ja kun ajattelemme yhdessäoloa nyt tähän tilaisuuteen, niin oletko koskaan huomannut, että se voi olla, että me jatkos joudumme siteisiin? On monenlaisia erilaisia siteitä, jotka sitoo meitä. Naapurussuhteetkin. Vähän niin kuin alistuu siihen, että kun naapuri ei näitä uskonnollisia kunnioita, niin me vähän niin kuin kuljemme kyykö sitten. Kun me tiedetään, että se on sitä kaveri, joka asuu perheen katossa, niin se ihan niin kuin on näihin uskonnollisiin sisällä, niin me vähän niin kuin mennään sen ohi näin. Ettei nyt ihan loukkaantuisi, että mä oon tullut uskoon jo. Ollaan vähän niin kuin kyykkössä. Mutta meillä on oikeat nosto seisoo. Olemme Kristuksessa lunastettu. Ja emme kysy tältä maailmalta, mitä ne tykkää meistä. Hei, me elämme Kristus elämää. Jeesus ei nöyristellyt koko elämänsä aikana. Ei kirjanoppineiden, eli lukeneiston edessä, ei papistojen, ei piispojen, ei kenenkään edessä, ei poliittisten päättäjienkään edessä. Kun seuraat hänen kuolemaansa, tai ennen se tuomiota, johon hänet viedään, silloinen suuri, omasta mielestä hyvin merkittävä henkilö, Pontius Pilatus, joka oli ollut Roomalle aika hankala henkilö, että hänet pantiin tänne Israelin provinssiin sen takia, että hän tiesi, että se on vaikea kansa, niin siellä se kesyntyy. Ja Pontius oli Pontiuksen kylältä kotosi ja oli hyvin tämmöinen merkillinen mies. Ja hän tulee roomalainen rintaharnissa rottingilla Jeesuksen eteen ja sanoo hänelle, että etkö tiedä, että minulla on valta päästää sinut tai tappaa sinut. Niin Jeesus ei ollenkaan siinä niin kuin nöylitselle pyydellä anteeksi, että käytän puheenvuoroa, niin ei yhtään. Vaan ihan suoraan sanoi hänelle, sinulla. Ei olisi mitään valtaa minuun, ellei olisi ylhäältä annettu. Silloin Pontius tiesi, että nyt hävittiin. Siinä hetkessä hän tiesi, että tällä miehellä on enemmän. Ja meidän Jeesus on Jumala. Hän oli Jumalan poika. Hän riisui vallasta ja asemasta ja siitä rikkaudesta ja hienoudesta, mitä taivas oli. Ja tuli inhimillisesti ajatellen sitä vanhaa, ikivanhaa tietä, mitä sinä ja minä olemme tulleet tänne. Sikisi pyhästä hengestä syntyi neitsyt Marjasta. Tuli meidän keskellemme, eli meidän keskellämme ihmisenä, vaikka oli Jumala. Hän oli isän kanssa laittanut auringon paisteen. Hän oli pannut kuun taivaalle meille romantiikoille ja tähti taivaan tonne. Hän kasvasi noita hiekkaklinttejä sinne vähän tuonne taivaalle, että me voimme katella sitä ja ihastella tähti taivasta ja nähdä, kuinka revontulet värkkyy niiden välissä tuolla. Eikä hän ollut kärähtänyt kertaakaan, kun hän pani ne palaamaan siellä. Hän on suuri Jumala. Kaikkeuden isä. Todellinen Herra. Ja hän on kutsunut meidät iankaikkiseen elämään sen takia, oletko ikinä ajatellut, kuinka herkästi maalliset elämän arvot sitovat meitä. Ja sen takia meidän on hyvä pysähtyä muutamaan Raamatun kohtaan tähän jatkoksi. Ja täällä kerrotaan hienolla tavalla muutama asia, jonka tiimoilta pysähdymme muutamaan näkökulmaan. Ensinnäkin roomalaisten 3 sieltä. Tästä kuuluisesta luvusta otamme jakeet 23 ja siitä aina 26, eli 3 jaetta. 4 jaetta. Sillä kaikki ovat tehneet syntyvät Jumalan kirkkautta vaivaa. Mutta saavat lahjaksi vanhuskauden sen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Hänet Jumala on asettanut arvoistuimeksi. Uskon kautta hänen vereensä osoittaakseen vanhurskautensa, koska jumalallisessa kärsivällisyydessään jättänyt rankaisemat ennen tehdyt synnit. Tämän Jumala teki osoittaakseen vanhurskautensa nykyajassa. Hän on itse vanhurskas ja vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Olen usein ihmetellyt tässä kohtaa tätä sanaa nykyajassa. Onko todella niin, että siitä Jeesuksen päivistä alkoi nykyaika?
koska Raamattu sanoo, että mitä on nyt, on ollut ennenkin. Ja sen vuoksi haluan pysäyttää sinua ajattelemaan tässä ensinnäkin sen, että me kaikki olemme syntiä tehneet ja elämme tässä syntisessä kehossa, jota voidaan yksiöksi kutsua. Tämä on yksiö, missä sinä asut. Tällainen kämppä, jota ruumiiksi, tai meillä Laihialla sanotte, mistä minä olen syntynyt, niin gruppi. Sä asut tällaisessa, joka on ollut sun elämässä yksi hankalimpia henkilöitä. Jos katsot kylppärin peiliin, niin sieltä se katsoo. Joskus teki mieli sanoa sille huomenta, käy liian. Tämä on yksi hankalimpia tilanteita. Tälle juuri Raamattu sanoo roomalaiskirjeessä, Paavalin sanoi, sillä kaikki ovat tehneet syntiä Jumalan kirkkautta vailla. Kun meille julistettiin synnin päästö ja meidän päästettiin synnistä, niin meitä ei päästetty kehomme vioista ja synnillisestä luonteesta. Vaan me synnymme hengessä Jumalan lapsiksi. Ja sä edelleen jäit asumaan tähän kenkkumaiseen yksiöön, joka osaa hankaloittaa elämää todella joskus vaan perusteellisesti. Ja eikä aina voi se luonteelle mitään. Välillä on heikosti uskon asioita, niin mennään kuule laivalla tangoa naapurin oma korva suussa. Ja ollaan taas niin kovaa maailmassa ja luullaan, että nyt mä voin tästä niin kuin livahtaa näin. Menin tässä kerrankin Ruotsin puolelle, niin vanha pappa, jolla oli paha vika toisessa jalassa, niin se voi toisella jalalla voi tanssia. Ja siinä se meni mummon kanssa pyörien ja toista jalkaa hakkas parkettiin. Ja kun se näki mun, niin enkä mä häntä kunnolla tuntenut, niin kyllä tuli liukas lähtö, kun veljellä siitä sen jälkeen. En ole siitä sen paremmin puhunut, enkä puhuttaa hänen Herran armahtakoon. Ja antako uutta voimaa, vaan jaksaa eteenpäin. Kyllä sinne yksi on toinen meistä vahingon voi eksyä, ei täällä kukaan uskalla rintoissa ja se on monen meistäkin, vaikka olemme joskus niin helluntalaisen näköistä, että oikein hehkuu otsanahka. Niin kyllä siellä kun välillä on yhtäkkiä radiossa tai jostakin kajahtalla kumparsiitto, niin kyllä siinä vähän niin kuin menee jo ajalan puolella toinen jalan. Ei tässä kannata niin kuin korkealta ruveta pommittamaan ketään. Haluan sinulla vain inhimillisesti puhua tässä tämän, että ymmärrämme tämän synnillisen luonteen, joka on se, mikä se on. Mä oon ihmetellut aina sitä, että näiden vuosikymmenen aikana, vaikka on saanut nähdä suuria Jumalan tekojakin, niin ajattelen, että tottuu sellaisenkin asiaan, että kun katselen vaimoni velipoikaa, joka on kuuromykästä parantunut, Kuopion kesäjuhlilla, kun William Branham oli vierailemassa Suomessa. Kerta laukauksena korvat aukesi. Niin siihenkin tottuu niin, että se ei niin kuin näy enää mitään. Ihminen ei näe pyhät asiat, jotka jossain sairaat paranee, niin ei ihminen lopulta, ei se jaksa kunnioittaa niitä pyhiä. Ja sen takia on todettu, että noin 60% ihminen on huolissaan terveydestä. Ja noin 30% se on vaan huolissaan sielunsa pelastuksesta. Että silloin kun pannaan pitkän rukousjana, että tulisi terveeksi, niin Kyliväinen Ilo sanoi, niin 100 metriä heti ihmisiä jonossa. Mutta kun tulee hetki, jolloin pitäisi tulla rukoukseen pyytämään syntejä anteeksi ja antamaan elämä Jeesukselle, niin se on tynkä. Ja sen takia tämä luettu kohta, joka Paavali tuo tässä hyvin selkeästi näkyviin meille, niin hän osoittaa tässä ihan selviin sanoi, että he saavat lahjaksi vanhuskauden, hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Ja ajattelemme, että tämä toteamus, jonka Jumala on sinulle ja minulle antanut, se on sydämessä hengissä. Ja vaikka se on fyysinen ihminen, se puhuu toista, niin sun ainoa keino pitää tämä fyysinen minä kurissa on rukous ja Raamatun tutkiminen ja seurakuntayhteys. Sä et voi selvitä ilman seurakuntaa ja seurakuntayhteyttä. Se on mahdottomuus. Tämä on Kristuksen ruumis. Tämä ilmapiiri jo ruokkii meitä täällä. Ja sen takia sulla täytyy olla seurakuntayhteys. Ei oksa tuota hedelmää sen takia, että se on oksa. Vaan sen takia, että se on tämän rungon osallisuudessa, josta se saa mahlan, eli sen elämän voiman itseensä, ja sen kautta se alkaa tuottamaan sitä hedelmää. Ja siksi meidän yhteytemme Kristukseen perustuu seurakuntayhteyden kautta.
Ja sen takia on hyvä nähdä tämän toteamuksen jälkeen, minkä psalmin tekijä sanoo tähän hyväksi avuksi meille, josta on muutama tärkeä asia, minkä puutumme. Psalmi 34, siellä sanotaan 12 eteenpäin. Se aloittaa näin. Tulkaa lapset, kuulkaa minua. Herran pelkoa minä teille opetan. Kuka oletkin, joka tahdot elää, rakastaa elämää ja nähdä hyviä päiviä? Varjele kielesi pahasta, huulesi vilppiä puhumasta. Karta pahaa, tee hyvää, etsi rauhaa ja tavoittele sitä. Herran silmät tarkkaavat vanhuksia, hänen korvansa heidän avunhuutoaan. Herran kasvot ovat pahan tekijöitä vastaan, jotta hän hävittäisi maasta heidän muistonsakin. Tämä, kuulijat, tämä tähtää jo kyllä huomiseen, mutta nyt tässä kun katselemme yhdessä, niin tämä ohjaa meiltä hattelemaan muutama selkeää alaviitettä tähän. Niin ensinnäkin se osoittaa meille syntien tunnustamisen, tehdä parannus ja saada synnin päästä. Koska sä tiedät, että tämä, kun hän olisi psalmin tekijä tässä pelastuksen kiitoslaulussa, joka Daavidin laulu, niin aivan selvästi osoittaa tässä, kun hän sanoo aikaisemmin, että maistakaa ja nähkää, että Herra on hyvä. Autua se mies, joka häneen turvaa. Pelätkää Herraa, te hänen pyhänsä, sillä häntä pelkääville ei puutu mitään. Nuoret leijonat kärsivät puutetta ja näkevät nälkää, mutta Herran etsivältä ei puutu mitään hyvää. Ja sitten aloittaa. Tulkaa lapset, kuulkaa minua. Ja sitten rupeaa Daavid lyömään tähän faktoja eteen, minkä takia pitää kuulla. Ja siinä tuli esille hyvin selkeitä asioita, miksi tuli ja piti pysähtyä kuuntelemaan. Hän vetoaa siinä näin, että kuka oletkin, joka tahdot elää, rakastaa elämää ja nähdä hyviä päiviä. Varjele kielesi pahasta ja huulesi vilppiä puhumasta. Oletko huomannut, kuinka herkästi nämä muuttuvat siteeksi meidän elämässä? Koskaan et voi puhua lähimmäisestäsi pahaa, arvostella ketään, ettetkö nosta itseäsi korkeammaksi. Sillä emme voi sanoa toisista mielipiteitä niin kuin alapuolelta. Me nousemme aina yläpuolella. Ja silloin me otamme Jumalalta asiat omiin käsiin, me olemme vastuussa siitä. Ja siksi, jos ajattelet tätä luettua kohtaa, mikään ei tuhoa ihmistä niin nopeasti kuin synti. Mehän pidetään syntinä vain pari kolmea asiaa. Mutta yksi suurimpia syntejä, ja pilkkaa Jumalan kasvojen edessä on se, että se henkilö, joka sinun vierelläsi on, sinun elämässäsi on, tai ystäväsi, joka on myös saanut syntinsä anteeksi, on pesty Jeesuksen verellä. Niin sinulla ei ole oikeutta puhua pahaa hänestä. Koska hän on veljesi, ja sinun pitää päinvastoin tukea häntä. Ja sen vuoksi synti, jos ajattelemme pahan puhumista, puoluemielisyyttä, arvostelua, ylpeyttä, näitä, mistä me harvoin puhutaan. En koskaan kuullut varmaan, että joku veli erotettiin seurakunnasta ylpeyden takia. Se on aika harvinaista. Ja ylpeys on yhtä suuri synti kuin juoppous ja paha elämä. Kyllä me juopot saadaan pihalle aika yksin. Ukko tonne päin lentää ja muki tonne päin. Kyllä me ne saamme olla, mutta ajattelepa ylpeitä ja ahneita ihmisiä, jotka vahingoittaa koko ajan seurakuntaelämää. Ja siinä varsinkin on vielä merkittävä asema yhteiskunnan, niin ne saa tehdä melkoisia voltteja ennen kuin siihen puututaan. Kyllä me ollaan se näin. Mä olen näitä kuullut vuosikymmenen aikana miettinyt aika paljon. Aikanaan mä tein evankeliumin työtä tuolla rikollisten ja pummien ja rosvojen keskellä. Ja ne on ainoita ihmisiä mun elämässäni, niin Kömpihaminassa aikana, missä tein evankeliumin työtä aina silloin tällöin, ja tuolla alamaailmassa nämä rosvot ja murhamiehet ja muu. Ne on ainoita ihmisiä, jotka koskaan on selkään puukkoa.
Mutta seurakunnassa on usein takki selästä hajalla. Kun tulee kotiin ja ottaa puseron pois, niin se on ihan palakeenkin ja vielä täynnä. Ja aina on joukossa, joka tulee totuuden nimessä sanomaan, että he kyllä totuuden saa sanoa. On sanonut, että ei saa, jos ei ole rakkautta. Totuus ilman rakkautta on raakuutta. Ja sen takia sillä pitää olla rakkaus mukana. Jos Jeesus olisi ollut sellainen, että se ei ole ilman rakkautta tullut tänne, niin oltaisiin kaikki hukassa. Ei olisi mitään mahdollisuutta. Mutta hän rakasti meitä. Hän rakasti Juudastakin loppuun asti. Eikä koskaan puuttunut siihen. Pysy kaukana kaikesta pahasta. Yritä karttaa elämässä aikana sellaisia ihmisiä, joilla on taipumus juoruttaa. Ja sellaisia tyyppejä, joilla on taipumus joskus vähän sanoa valheita. Yritä pysyä kaukana heistä sen takia, että he likaa kaverinsakin. Se ei tarkoita sitä, että sinä kartat heitä, mutta sinussa pitää olla niin selkeä näkemys ja selkeä päätös, että sinä et ole toisten tavoitetta. Ja varo, kun ajattelet tällaista kohtaa, niin varo tällaisia ihmisiä, jotka on kaksimielisiä. Heidän suusta voi tulla vaikka minkälaisia vitsejä. Varo heitä. Jumalaa pelkääväisen ihmisen kuvan näkee parhaiten hänen kielensä käytössä. Amen. Vaikka olisi minkälainen tyyppi ja kuinka korkea ortodoksi pönttöhattu pääs tai luterilainen hiippahattu tai helluntalainen kampaus, niin ei ole mitään merkitystä. Kun se avaa suun, se alkaa puhumaan. Se menee heti häviää luonne siihen. Yritän jaksaa huomioida se elämässä, että mikään ei tuhoa niin nopeasti ihmistä kuin synti. Ja synti ja ne synnit, jotka tuhoaa ihmistä sisältä käsin. Jos sä vedät pääs täyteen ja heilot tuolla torilla, niin sä oot itses vain nolla. Ja sen jälkeen sun arvo on mennyt ihmisten silmissä. Mutta sä voit elää täysin arvostetussa asemassa. Se on sydämesi on täysin likainen, juoruova panettelija ja teet muutamia salasyntejä. Oot ahne, ylpeä. Ne on, ylpeys on kuoleman synti. Siitä Raamattu sanoo, että Jumala on suoraan niitä vastaan. Ja sen takia meidän on tosi tärkeää, että me ollaan selkeästi selvillä, missä ajassa me elämme. Päättäjät kieroutuvat. Emme voi tukea uskovina lainsäädäntöä joka paikassa. Meidän on nojattava enemmän Raamattua. Se voi viedä meiltä virat ja se voi viedä meiltä paljonkin, että me tukeudumme Raamattuun. Mutta meidän on uskallettava tukeutua siihen. Tämä yhteiskunta kieroutuu, poliittiset päättäjät kieroutuu. Yhteiskuntaa ei oikeastaan voisi hallita muuta kuin kuningas oikein katsellaan kunnollista asiaa. Mitä enemmän on poliittisia päättäjiä joukossa, niin meidän on pakko myöntää, vaikka he ovat kuuntelemassa tätä raamattotuntia, niin on pakko myöntää, että silloin jos tässä kädessä on se, että mä pääsen uudelleen vielä valituksi, niin mun on pakko liehakoida ja nuoleskella kansaa. Niin tällä kädellä en pysty tekemään totuutta. Toinen käsi tekee koko ajan täällä muuta kutitustyötä, että mun valittaisiin uudelleen. Ihminen, joka astuu sellaisiin asioihin mukaan, jossa on toisten ihmisten kohtalo kysymyksessä, niin sen hänen täytyy ymmärtää pappeina, politiikkoina ja hallitsijoina. Hän täytyy ymmärtää, että mä olen vastuullinen Jumalalta, jos minä johdan sinut murheeseen. Sillä sinä olet Jumalan ihminen, sä olet Jumalan luoma, et sinä olet tullut tänne sattumalta vain historian penkkien täytteeksi. Vaan sulla on oma elämän tehtävä, sulla on oma koti taivaassa, sulla on omat tehtävät siellä, mihinkä sinut viedään. Ja sen takia sun pitää elämässä varoa näitä syntejä, jotka asuvat tässä meidän yksiössämme, eli tässä kehossa, jotka ovat sellaisia syntejä, mitä ei pintaa näe. Ne on hyvä tajuta ja ymmärtää, koska ne synnit tappaa. Niistä ei kuka osaa edes varoittaa meitä. Ja sen takia Jumala armahtakoon meitä, sillä synti on sielulle myrkkyä. Se tuhoaa ihmisen elämän ja sen vuoksi, kun me ajattelemme aikaa, missä me asumme, jossa kaiken aikaa monet arvot romahtaa tänä aikana, mitä olemme eläneet, kun me nähneet, että emme ikinä voineet uskoa. Kun ajatellaan niitä vuosia 50-lukua, kun yritettiin nousta sodan jälkeisistä arvista ylös. Soka oli jättänyt jäljet meidän isiimme ja äitiimme.
se oli jättänyt, kuka oli tullut kuuroksi, kuka oli sairas, kuka oli haavoittunut rintamalla tosi pahasti. Silloin kunnioitettiin Jumalaa ja silloin tiedettiin, että ukit ja mummot täällä kotirintamalla olivat polvillaan olkilattioilla ja huusivat Jumalalle, älä vie meiltä kotimaata. Nyt on mennyt siitä 70 vuotta ja nyt on niin järkyttävässä tilanteessa tämä maa moraalisesti, että hävettää sanoa, että tämä on sama Suomi. Sen takia tässä sulle haluan tällaisen, koska elämme tällaisessa ajassa, tuoda tämän esiin, että yritä ymmärtää oman elämäsi kanssa. Että mikään ei tuhoa sinua niin nopeasti kuin synti tuhoaa. Ne asiat, joille sinä annat arvot ja sä niin kuin selität ne itsellesi, niin ihminenhän on luonnoltaan selityksen mestari. Hän pystyy raskaatkin teot juttelemaan itselle niin, että ne on niin kuin sallittua hänelle. Mutta meidän on nähtävä se, että se tuhoaa meidän elämän. Toinen tärkeä, jonka sun on hyvä nähdä, on se, että muistat, että itsekäs ihminen ei ole koskaan onnellinen. Itsekällä ihmisellä on aina toisessa kädessä se, että hän näkee oman etunsa. Ja oman edun tavoittelija aina vain köyhtyy enemmän ja enemmän. Ihminen, joka on seisovaa vettä, niin sä tiedät, se on matoja täynnä ja se mätänee. Virtaavat vedet. Ne on puhtaita ja kauniita. Ja ne se on virvoittava juoda siitä. Mä oon absoluuttisen varma kuulija, että kun mä oon vienyt monia miesten piiriä ja vienyt Lapin erämaa, se on erämaa oppaana ja vienyt niitä retkille sinne. Jos me viedään nyt teidät tästä ja me mennään tuonne erämaihin ja patikoidaan siellä ja tullaan. Sitten teillä on kaikilla janoja ja te kysytte, että tuleeko tähän mitään juomapaikkaa. Joo, tuleeko. Sitten tullaan semmoisen lammenrantaan, jossa puolittain vihreätä sammalia jo kelluu pinnassa. Ja se aivan seisova vesi, ja siinä näkyy ihan selvästi, että se ei ole kyllä virrannut viimeisiä vuosien aikana. Niin et sä kyllä kuksaa sellaista puumukia sinne laita. Ja mennään eteenpäin, että tulisi kuinka pieni virtaava ihana puro, joka liruttaa menemään siinä. Voi miten ihana sinne virtaavaan veteen, raikkaaseen, kylmään veteen on hyvä juoda siinä. Ihminen, joka on tällainen lampi, lammikko, hänen elämä on täynnä tämmöistä lammikon sammalisuutta veden pinnassa. Siellä on kaikennäköisiä nilviäisiä lutikoita, jotka vilistävät milloin pinnassa ja milloin syvemmällä. Jos sinne panee käden vähän syvemmälle ja vedät hetken päästä pois, niin se on iilimatoja täynnä. Tällainen on ihminen, joka on sisäisesti seisovaa vettä. Tarvitaan kova sana sanoa näin, törkeästi puhua näin. Mutta se on fakta. Jumala tahtoo, että sä oot virtaava. Sä oot semmoinen lähde. Ja kun Jeesus sanoi tälle syykkärin naiselle, jolle me olisimme lähinnä kirjoittanut eropaperit seurakunnassa. Kun hän olisi sanonut, että hän haluaa evankelista. Eihän me olisi koskaan syykkärin naista kaivolta päästä evankelista. Jolloin oli häväisyyttä ja koko Samaria täynnä. 5 miestä oli ja sekin, mikä nyt ei ollut, oli hänellä, ei se ollut hänen oma, sanoi Jeesus. Hän lähtee kuitenkin ja unohti vesiastia kaivolle, ravaa suoraan kaupungin keskusta, alkaa huutamaan siellä, että olen tavannut profeeta. Hän on kertonut kaikki, mitä minä olen tehnyt. Ja kaikki tiesi, että hän oli aika paljon, kaikki oli hänellä. Ja ajattelet tätä ihmistä, mitä Jeesus oli sanonut. Se vesi, jonka minä sinulle annan. Tulee elämän vedeksi sinusta. Ja sinä et koskaan enää jano tätä vettä, mitä nyt haet. Sinusta tulee elävä vesi. Elävä vesi virtaa. Sinusta tulee henkilö, jolloin sinun ympärillä tulee toiset ehkä rikkaammaksi kuin sinä. Olet sinulle monia johtamassa ihanaan elämään. Itsekäs elämä on kauheat elämää. Siinä ei voi olla onnellinen. Siinä ei ole oikeastaan rakkauttakaan. Siinä on velvollisuuksia vain. Ei sellainen ihminen, joka velvollisuudesta menee naimisiinkin, niin ei siinä oikein ole semmoista elämän makua. Ihminen pitää kerran olla rakkaudesta niin sekaisin, että kaikki luulee, että hulluksi tuli. Niin kun äiti oli pitkään leskellä, meni naimisiin, mä oon kertonut tämän joka kokouksessa. Mutta kyllä te sallitte, kun mä sen taas kerron.
oli pitkään leskenä, meni naimisiin Olavin kanssa sitten, ja Olavi oli laihialainen mies, niin kuin me ollaan kotosi Laihialta. Ja hän tiedät, että Laihialasta ei nyt ihan niin kuin innostu kovin hirveästi. Te ymmärrätte sitä vasten, että mies tulee joka päivä kotiin ruusukilppu kourassa. Tuo sormuksia, tuo kelloja, niin Olavi ei ollut enää selvinpäin, sanoi Laihialainen. Mitä oli tapahtunut? Olavi oli rakastunut niin, että hän suorastaan nuoreni siinä. Hän innostui niin, että mä jo ajattelin, että selviäkö se tästä. Hän oli komia nainen loppuun asti. Jos olette nähnyt, niin ei mikään ihme, että siinä Laihialas poikalla meni pikkusen niin kuin mukin uri. Mikä teki se? Mistä se johtui? Yksinkertaisesti rakkaus. Rakkaus teki sen. Rakkaus ottaa haasteen. Astua siihen elämään, joka ei ole vanhalle parille ihan yksinkertainen. Ei äitikään mikään enkeli ollut. Enemmän sitten tronkeli. Ulkoinen kauneus ei määrää sisäistä kauneutta. Se on aivan selvä, että kaksi ikäihmistä, kun menee yhteen, niin se ei se ole aivan yksinkertaista, kun se on nuorillakaan. Nuoruudessa on vaan niin sekopää, että siinä sydän hakkaa tuommoista 180 välillä ja välillä pysyy koko ajan lähellä 100 ja verenpaine huitelee 240 ja täytyy vilauskin nähdä ja vähän saa kättäkin kosketella, niin tuntuu, että on maailman kohdallaan. Se kuuluu nuoruuteen ja se ei olisi sellaista, että se mitään rakkautta olisi. Ajattelin Jeesuksen kanssa, kun me elämme. Ei itsekäs ihminen voi olla rakas, eikä se saa rakkautta. Ei sillä osaa antaa rakkautta. Ei rakkautta ikä kanssa. Usko vain, ihminen ei vanhene sieltä. Se on yhtä nuori kuin silloin oltiin. Kun ihminen tulee kolmekymppiseksi, se on parhaimmillaan. Eikä se sitä vanhene henkisesti. Tää kotelo vaan menee niin hankalaksi, ettei meinaa aina suutakaan löytää, kun rusikan kanssa on liikenteessä. Ja kun Jeesuksen kanssa elämme, niin kyllä sekin, se on rakkaussuhde Jeesukseen. Mä oon saanut syntini anteeksi. Mun on päästetty menneistä virheistä. Jumala on puuttunut mun luonne vikaanikin. Jumala puuttuu sun ja mun luonne vikaan. Jos sun äitis oli kallalla pohjoiseen ja isä oli etelään pahasti, niin susta Jumala oikaisee niin, että on kumpikin suorassa. Jumala pystyy siihen. Hänellä on valtuudet puuttua meidän elämään ja muuttaa sitä. Olen sen konkreettisesti nähnyt, mitä tapahtuu, kun Jumala puuttuu asioihin. Kerro vain tapauksen, mutta nimiä. Mies, jonka elämään ei koskaan kuulunut pyytää anteeksi. Oli aikanaan Suomen vankiloiden pahimpia miehiä niin, että eräs poliisi sanoi Kuopiossa, että Suomessa oli vain 3 vankia sellaista, jota pelättiin kaikkia eniten. Ja tämä yksi mies oli siinä mukana. Oli Haapo ja Vainionta ja tämä yksi. Hänen elämään ei kuulunut pyytää anteeksi. Hän tuli uskoon. Jumala kohtasi häntä vankilan sellissä. Ja kun hän siellä tekee sitten lopulta ratkaisun vankilan kirkossa. Jos saat semmoisen vanhan kirjan käsiin kuin rikollisena henkipattona pelastettuna. Tämä mies saa perheen, tulee lapset elämään, niin ajattele vastakohta miehen luonteen. Hän on polvillaan lattialla nuorimman tyttärensä edessä, halaa sitä ja pyytää ilkeä sana anteeksi, joka ei kuulunut tällaisen miehen sanavarastoihin. Niin evankeliumi tekee tätä. Ja sen takia, ja tässä ajassa, jossa me elämme, jossa pahuus saa vallan ja pahuus elää meidän keskellämme, niin meidän on nähtävä tässä luonteessamme olevat ne pahat piirteet, jota pahuus tulee käyttämään hyväksi sua itseäsi vastaan. Raamattu sanoo, että jokainen ihminen joutuu tilille elämästään, olkoon tehnyt hyvää tai pahaa. Me tulemme valkoisen valtaihmisten eteen, ja siellä ei kuule kukaan kuiskaa meidän syntejä, että sano nyt vain varovat, ettei kaikki kuule. Siellä tulee kaikki tietämään sen. Ja sen takia vetoan sinun sydämeesi, että
Tee parannus näistä, että sä tiedät sydämessäsi, että ahneus ja ylpeys ja nää hallitsee elämääsi ja pahan puhumiset, josta ollaan nyt puhuttu tässä. Jumala tahtoo, että sun elämässäsi on onnea ja rauhaa. Jumala haluaa, että sun elämä on hyvää ja onnellista. Joskus kivaakin. Ei Jumala tarkoita, että sulla pitää olla niin kuin suolamaku suus koko ajan. Ja sä oot hyvin vaikea. Sielunvihollinen suunnittelee sun perheen tuho. Se suunnittelee, kuinka se vie sulta puolison. Se suunnittelee, miten se tuhoaa sun lapsesi. Se on haluakin, että sä oot oikein varomaton lastesi kanssa, että ne ei koskaan tule oikein tietämään huumeiden ja kauhean elämän menoa, mitä maailma pitäisi tällä. Että ne sortuisi sinne. Mä oon kuullut sorkkarautakoulun ja pumpikoulun portailla köyhää mennessä kuunnellut monen nuoren sanovan elämässään. Erään runoilijan sanoi lahtelainen tunnetun palettitaiteilijan poika. Että minä nuoruudesta haaveilin. Toki minäkin vanhaksi olisin halunnut. Mutta haaveet olivat huomut. Minä vanhana vanhaksi vanheni. Hänen nuori elämänsä sammui yksinkertaisesti siihen. Tämä elämä on raju. Ja hengellisessä elämässä ei saa olla uskonnollisia puheita ja taputtelua meitä, että me jaksamme huomenna elää väärin. Meidän elämässä pitää reväistä verho auki, niin kuin tapahtui Golgatalla. Avattiin tie kaikkein pyhimpään. Ja me saamme elää uutta elämää Jeesuksessa. Ja Kristus on meidän rakkautemme ja haluaa, että me elämme ja rakastamme häntä. Hän on totuus. Ja sen takia laita uskonelämäsi käytäntöön ja toimimaan. Anna elämässäsi ylpeyden kuolla. Anna itsekkyyden kuolla. Ala elämään Jeesukselle. Pidä perheestä vielä parempi huoli. Puolisosta. Veljet, meidän on pidettävä vaivoistamme tosi hyvä huoli. Nainen on paljon herkempi sisältä, vaikka se olisi kuinka kova päällikkö välillä kotona, niin se on joka tapauksessa sisältä haavoittu. Se on meidän vika, veljet, että me ollaan sellaisia, niin kuin Aadami oli. Sä muistat Aadamin. Aadami seisoskeli siellä jonkun ompupuun alla ja katteli, kun Eeva juttelee siellä tämän käärmeen kanssa. Ja siellä hän oli, Aadami katteli ompupuun alta ja vähän naama oli, kun liikennevalon pylkäs värit vaihteli. Mitähän se nyt keskustelee tuolla? Hänen olisi pitänyt tulla siihen hetkeen ja sanoa Eevalle, Eeva, mene nyt sinä tuonne ihana viikuna kun luo ja nauti siinä ja minä puhun tämänkaan nyt tästä. Ja sanonut miehenä heti sielunvihollisille, meillä on sanottu, että tohon puuhun ei kosketa. Ja piste. Lähde menee. Meidän on vähän otettava vastuuta vielä enemmän. Sen tärkeää, vaikka nainen on joskus kuin päällikkö ja professori kotona, niin se usein johtuu siitä, että me olemme itse niin hitaita. Ja uskaltaa ottaa se miehen otteen. En ole sellaista mummua tavannut, että kun se näkee miehekkään miehiä ja tämmöisen kovaotteisen miehen, sanoo, että kyllä on ihanan näköinen mies. Sano laihialla kyttäti. Ja sen takia meidän on nähtävä, että ei evankeliumi ole sitä, että se tekee meistä sukupuolettomia. Että me ei ole miehiä eikä voi oikein naisiakaan. Vaan että me ollaan kerta kaikkiaan Jumalan kädessä otettu oikein uuteen elämään. Elämään Kristuselämään. Jossa sun sisäinen ihminen riemuitsee ja sun on oikein mukava olla nainen ja mukava olla mies. Elää sellaista tyytyväistä elämää, vaikka rahaa ei olisikaan paljon. Kyllä nainen sen kestää sitten, kun siinä on vankka miehen innolla, vaikka ei oikein ole aina varaa ostaa kinkkuleikettä monta kiloa. Kyllä ne kestää sen. Riittää joskus tomaattipäivässä. Mutta jos aina on kotona kolme lasta ja mies on neljäntenä, niin sitä kukaan tässä kautta. Aikilla loppuu mieteen koko. Anteeksi, mä oon sanon näin suoraan. Mutta on aika tulla heräämään asioissa. Ja sen takia muista, että joka saa elää Jeesuksen kanssa, sen ominaisuus on rauha. Etsi rauhaa. Pidä se sydämessäsi. Raamattu sanoo, että autuat ovat rauhan tekijät.
Ja siinä on hyvä ottaa Raamatusta tuki siihen, mitä se oikein sanoo täällä. Mennään Matteukseen sinne 5 ja 9. Oikein hieno luku tämä koko messiaaninen luku. Autuat ovat rauhantekijät, sillä heitä kutsutaan Jumalan lapsiksi. Miten hieno asia. Kyllä epäsopuja, loukkaukset, panettelut, juorut, kyllä ne tuhoavat rakkauden elämässä. Kyllä ne vie kaiken kauniin mukana. Ne vievät onnenkin elämästä. Ei köyhyys ole itsessään ongelma. Se tulee vasta sitten, kun ei mitään muuta ole. Niin kauan kuin elämässä on kaksi toisiaan rakastavaa, vaikka olisi kattona kuin sateenvarjo, niin se on. Se on ihanaa silloin, vaikka se on koettelevaa. Se on yksi elämäsi suurin elämän tarkoitus, että sun elämässä olisi myös onni. Kaikkien vainojen keskellä me voimme elää rikasta elämää. Niin kuin kertoi meille hyvä ystävämme Edward, joka menetti perheensä ja itsensä löysi lopulta Auschwitzin keskitytöleiriltä. Meni perhe, meni koti, meni kaikki. Ei jäänyt mitään käteen muuta kuin siellä parakissa odottivat joka aamu, sanottiin, että heidät siirretään. Mihinkä heidät siirrettiin? Kaasukammioon. Mutta kadehdin tota miestä, mitä paljon elämää ja kauneutta hänessä. Saman kun sain suuren armon, että sain olla sellaisen työtoverin kanssa julistamassa yhdessä Helsingin Boulevardin luterilaiskirkossa, jos olet joskus saanut käteen sellaisen kirjan kuin Kirkkautta kidutuskammiossa, Richard Grumbrandt. Kun tuon mahtavan miehen kanssa sain yhdessä pitää kokouksen, jonka elämä oli niin rikki vielä kidutettu, että jalatkin oli niin huonot, että hän ei pystynyt kunnolla kävelemään. Hän istui alttarilla siellä. Tota voimaa pitäisi olla. Mutta ystävät, siinä kaikessa on ollut sama reitti, niin kuin sinulla ja minulla. Meidän on ryhdyttävä rauhan tekijäksi. Sellaisena Jumalan valtakunta. Raamattu sanoo, että autuaita ovat rauhan tekijät. Etsi rauhaa elämässäsi, pidä se. Kun sä tiedät, että sulla on luonnevika, että sulla on kielenkäyttö irti aivoista. Ja sanot nopeammin sanoja, ilkeitä sanoja, joita sä et koskaan tule saamaan takaisin. Tiedätkö, siskoni, että kun sanot ilkeän sanan, joka viiltää miehen sydämeen, se vielä kuolinpäivänä muistaa sen. Miehen pitää olla syvimmältä osiltaan aina pikkupoika. Ei vanhan äijän kanssa kukaan jaksa. Siellä pitää elää se pieni, ihana poika, joka on valmis elämään. Ja se jää tänne sydämiin ilkeät sanat. Ne elää täällä sydämissä. Miehet ei yleensä, suomalaiset miehet ei yleisesti itke, mutta kyllä kuule monet pinon takana kyyneleet on vuodelta. Ja siksi mä haluan sulle puhua tällaisessa ajassa, kun ollaan Suomi 100 vuotta. Ei olisi koskaan uskonut, missä pisteessä me ollaan. Ei ole sota-aikana eikä sotien jälkeen niin paljon avioeroja kuin tänä päivänä. Nyt jo pelkästään otetaan ero sen takia, että puristaa hammastahanaa väärästä kohtaa tulmissa. Se riittää riidan aiheeksi. Ja sen takia, jos Raamattu osoittaa meille Jeesuksen rakkauden ja huolenpidon ja kaiken tämä, mitä vuorisannakin meille kertoo rauhasta ja laupeudesta, niin kyllä Jumala tahtoo, että sinun elämäsi olisi onnellista, olisi rauhan tekijä, eikä epäsopu ja loukkaukset ja panettelut ja juorut tuhoaisi rakkauttasi ja onnea elämästäsi niin, että se mitä kerran vähän sai, se viedään kuin käsistä. Saisit elää rikkaan elämän Jeesuksen kanssa. Rauhaa pitää etsiä, siinä pitää pysyä sydämessä, olla sydämestä vakaa siihen. Täytyy nähdä oma ilkeytemme, täytyy nähdä ja tuomita se. Eikä vain selittää, että tämä on mun luonne. Ei sillä tavalla pääse vapaaksi mistään. On myönnettävä se, että missä mulla on korjaamisen paikka. Me korjaamme sen. Monien suu puhuu ihanasti Jeesuksesta. Mutta heidän elämä puhuu jostakin muusta. Ja sen takia saako Jumala nyt siunata sua niin, että kun me huomenna mennään sitten otsikon alle, anna tilaa. Niin me katsotaan ihan rehellisesti näiden lauantai- tai sunnuntain aikana, että taas kun arkiviikko alkaa, niin me ei tarvitsisi koko viikkoa elää väärin.
vaan ihan kerta kaikkiaan antaa jotain kättä pidempää käteen. Voisi ainakin kokeilla elämää, että mä haluan muuttua. Haluatko elää onnellista elämää? Haluatko olla tyytyväinen elämässä, vaikka olosuhteet on sua vastaan? Kysypä itse. Ei lottovoitto tee onnelliseksi, vaikka raha rauhoittaa. Onni ei tule siitä. Onni tulee siitä, että sinä lakkaat muuttamasta toisia. Muutat itsesi. Siitä se lähtee. Sinä tarvitse mitään suuria seremonioita. Suurin onnettomuus on, joko olen monelle, jotka on vihkinyt avioliittoon saanut, että aina semmoiset asiat, jotka he muistaisivat sen pitkään, mä sanon, että se itsekin muistaa. Nyt kun te täältä alttarilta lähdette, nyt kun noi kukat ovat kerran kuihtuneet, ja morsius pukusi tuo kaunis kruunun pään päältäsi on puku kaapisi, elämä on alkanut. Älä ikinä muuta puhdistuasi, yritä muuttaa itsesi. Sama miehellä. Elämä on lahja. Ja se on hyvin lyhyt lahja. Sä et saa kuka tie 100 vuotta olla täällä. Kuinka käytät tämän lahjan? Aamen. Nyt olen sun kanssa mennyt läpi asioita, johonka lopuksi luen sulle roomalaisten 3. Ja sieltä 28. Päädymme siis siihen, että ihminen vanhurskautetaan uskon kautta ilman lain vaatimia tekoja. Me rakkaudessa muutamme itseään, että Jeesus voisi ottaa minut käyttötarkoituksensa. Minusta voisi tulla ihminen, jonka ympärillä toisen rakentuu. Monet voi minun kautta vielä löytää ja sinun kautta Jeesuksen. Että Jeesuksen maine minussa ja sinussa korjaantuu. Aamen. Nyt on Jeesus tässä sanat sanottu tänä iltana ja ollaan yhdessä vietetty ystävien kanssa tämä ilta, jossa olen kuullut suuni puhtaaksi, niin kuin olen sinun edessä kokenut. Herra, mä pyydän, että kosketa ystävieni erityisellä tavalla. Kosketa ihmistä tänään. Kosketa sydäntiä. Kosketa mielen laatua. Kosketa sitäkin henkilöä, joka on jo sanonut monen kertaan, että paljon on yritetty, mutta mitään ei ole tullut. Kosketa nimesi tähden juuri tänä hetkellä. Herra, sinä tunnet hänet juuri juurta jaksaa. Tiedät hänen elämän. Minä pyydän kosketa ihmistä tänä iltana. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.